Nyt. Joo. Holo-Pekka. Moi kaikki, mä oon Sara. Menkää followaa mua kaikkia Instagramia. Menkää seuraa mun Instagramia, Ja Snapchatia. Tinderi ja... Hänellä on syöpä. No niin, mitä me nyt tehdään? En tiedä. En mä tiedä, vauvaa. Ai vau, okei. Mennään Holo-Pekkailemaan. Okei, mennään. Mennään ainakin missä ei oo hirveästi ihmisiä, tää ahdistaa. Ei kun tää lagaa. Niin, sitäkin. Ei voi vauvoja Ei ihmisillä lagaa. tehdä. Niinpä. Juuri. Hei, menikö se just Hillemi ohi? Et. Suusta sisään, pepusta ulos. Mulla näkyy silleen. Ei, mut kato, mä oon tosi läski ja hidas tällä hetkellä. Koska mulla on issikka ja sit mulla Oho, alkaa... sekoitin teidät. Teilläkin on issikat, eikö? Teilläkin on issikat. Jos näin puhut suomea, part 1. Joo, näin puhut suomea V-Sara. Hei, Mulle ei apua saa meidän isikkaa. kysymyksiin. Mikä isinga? Ai, Mulla on älä Mulla on kysy mua. toveri. Toveri. Kylpypommi. Kysy mut kappaleiksi. Mihin se kylpypommi nyt liittyy? Mun Nyt Sara huuju. rippaa tuolla. Oh! Älä sitä Älä. puhu juokse. Mihin se Sara jäi? Kyllä se sit tulee puskasta. Sieltä hän ryntää. Oli aika hurja hyppy. Oli kyllä. Lähtikö Sara? Eiku mitä se tekee? Mihin se menee? Älä ole Hei! hiljaa. Tässä on tää Sonja. No, Mä älä luulen, se on Holo-Pekka. pelottava. Mä pelästyn sitä aina yöllä. Mä pelaan tai illalla siis. Joo, se tulee aina silleen, yöllä. Mitä se silloin tekee? Ei mitä. Löytää se Niin, Martta-koihan. Otetaan tää juoksujuttu. Löytää se Martta-koihan ei oo kotona, ettei se tuu kuseen munkin päälle. Ai niin joo. Meidän hauskat Martta-koiraleikit täällä. Nyt alkaa 10 lipun utmaning. En mä halua tätä. 10 lipun utmaning, kun yhdellä on tämä peli ruotsiksi. Hyvä meno. Siis mikä se on suomeksi? Joku kakkeli. 10, No niin, nyt lähtee. 10 lippua haaste. Eikä meillä ole tää peli suomeksi, mä en se englanniksi. Älkää syökö makkaraa. Emme syö makkaraa. Älkää seurako mua. En mä seuraa. En sua, mä seuraa. Mä seuraan Nyt itseäni. Äsken seurasitte kyllä aika varmana. Mä seurasin äsken itseäni. Niin mäkin. Miksi niitä pitää olla niin paljon? Mä... Au. Mikki hiiri. Näin. Boom. Moi moi. Te voitatte. Ei kun, siis mä voitan. Te voitat, ei kun mä voitan. Miten Daisy on ykkösenä? Miten mä oon vikana? Koska Teisi on paras. Miten mä oon Niin, kato Daisy. Niin just se. Kato tänään lähtee. Ai suoraan. Tänään lähtee. Mennään viiraamaan. Kun kukaan ei osaa jatkaa laulua. Sitten vaan silleen, miten se jatkaa? Nyt se Ella laittaa niitä viestejä, ai että. Kuka ei? Hyi Sonja. No, eikö sä tiedä kuka Ella? Ai jaa, alo. Mä ajattelin jo, että tuleekin joku rumempi sana, mutta sit se olikin vaan, että hyi Ella. Ja mä voitan vielä. Me sit kuvataan, alo. Me kuvataan. Me sit kuvataan videoa. Joo. Joo. Joo, mä kerroin sille jo. Okei. Mä tuun ekaksi, ihan salee tuun. Etkä tuu. Tulenpa. Ei, kun mä voitan. Ellei mulla lagais ihan sikana ja... Mä tulin eka. Mä en saanut Mä olin ihan sen vieres, hei, come on. Mitä te teette? Metsästettiin lippui valenmetäs. Tehdään uusinta. Se ei ollut reilua. Tää oli epäreilu peli. Niin. Vaati Selvä. uusinta kierrosta. En Mäkin. jaksa enää. No niin, Otetaan tää toinen. sä voit sit suostua. Tää. Ai okei. Minne me mentäis? Joku pidempi. Mikä on pidempi? En mä tiedä mitä. Mennään tonne. Mennään tonne. Vaarinen sirkulle, okei. Mä oon kyllä Nyt tosi lähtee. hidas. Missä se on?
En mä muista enää. Okei, joo. Sara, Kaikki sä näet hyvin. sen kartalta. Ei mulla ole karttaa. Onko tässä pick-up ei sallittu? Ei. Voisiko mä ottaa pick-upin tohon Silvuun? Se ei kyllä hirveästi mun mielestä auttaisi. No vois siinä jotain ottaa. Tässä me juostiin Alon kanssa ympyrää, kun me näytin jahtaa sitä. Ai älä kynsi mua kissa. Musta tuntuu, että mä tykkään ihan just ja sit mä oon viimeinen. No ei, kun mun pitää olla eka. Mene pois. Mene pois. Voisiko mä hypätä tän aidan yli ja voittaa tän koko kisan? Ei. Mä olin eka! Mitä Se vitsiä? johtui siitä, kun mä hyppäsin tuon aitaa päin ja tyssäsin. Miten mä olin viimeinen? No mulla lagaa niin paljon, että mä en pysty käydä hyppiä kunnolla tai mitään. No mä hyppäsin suoraan aitaan ja mä olin ihan varma. Mäkin No, hyppäsin suoraan aitaa. nyt me mennään tonne. Ei kun mennään Siluun tonne kaupunkiin ja mennään sit sieltä jonnekin. Päästä irti, Nalan. Sulla on terve. No, kynsi vaan sitä Daisyä, niin me päästään se edelle. Joo. Missä te ootte? Mennään sinne. Jossain Silvussa. Silvussa! Missä täällä? No mennään Silvussa. Menossa sinne kaupunkiin. Me ollaan menossa siihen kaupunkiin just. No nyt te voitatte jo, voi homo. Mulla lagaa niin paljon. Nyt tyssää kyllä. Mä Ei potelen pysähtynyt. Mitä tää ei pysähtynyt? Mitä? Oi, musta tuli 3 kertaa 1. Kuvaaks sul vielä Villemi? Kuvaa. Moi Alo, oot sä tässä puhelussa? Alo, mä Oon. pyhän sut krouppiin, oota hetki. Onpa tämä hauskaa. Tää on kyllä Hei, kun tosi... mä oon tässä jutussa, mäkin haluun liikkua. Sara! Sähän Mä otan oikein, kuvauksen ei oo paussille. kivaa. Ootte tylsiä ihmisiä. No niin. No niin, kiitos Sara. Ole hyvä. Mä menen vaihtamaan mun hevosen, että mä en häviä koko ajan. Mä tuun mukaan sun luo. Koska tää on kauhean ilkeä, että mä en kestä sitä, että Mä en jaksa enää kisata, enkä mä jaksa muuta. Voinko mä tulla sinne mukaan? Mä vaihdan nyt hevosen. Joutuu Mäkin. kaapun kotitalliin. Tervetuloa. Miksi en mä pääse? En mä tiedä, tosi ilkeät. Mm. Mä olisin halunnut ottaa sut vierailulle. Mä olisin Nyt voinut mä katsoa, ihan salee, koska hevosten peppuja. mä en jaksa vaihtaa hevosta. Niin Sara, mikä oli? Pistää sormen sisään. Okei, joo. Oon hyvä tutkia niitä, miten terveitä ne on. Joo, sensoret. Tiesitkö sä, että hevosilta katsotaan, onko se raskaana silleen, että Joo, mä tiedän. Mä tiedän. Sara, Voidaanko kokeilla? Sara, sun ei tarvi antaa mitään analyysiä nyt. Kiitos. Sun hevoset näyttääkin vähän paksuilta. Okei. Mitä? Hei! Mun hevoset... Siksi sä varmaan muuten aina häviit noi Mun kisat. hevoset on erittäin fitness. Ole sinä nyt hiljaa siinä. No minun vastahan tässä on fitness. Ei kun siis fitness. Fatness. Fitness. Voitko pyytää minut krouppiin? Kuka toi? Ei kun toi oli Viljami. Voitteko pyytää minut krouppiin? En. Syrjitään. Niin, kuka eka? Mä olin eka. Eikä missä? Sara pyysi mut. Eikä missä? Pyytä No, minut krouppiin. Mä voin. Nyt, Mä otan. en mä tiedä. Nyt Saralla on hyvä mieli, kun se ei hävinnyt kertaakaan. Tai siis edes kertaa, eikö en mä tiedä. Mä en edes tiennyt, että sun piti ottaa krympiä. Tai Mä siis menen tänne mun kojuun. en mä tiedä. Onks Mä sulla menen sämppejä? Onks sulla tulossa sämppejä? On. Pony Champion puolelta. Vai? Okei. Ja 1,5, ei kun... Tai siis Pony Champion oli puolelta. 1,5 tunnin päästä on Pintan ja Moorin. Ne on kai vikat. Sinne me... Okei. Okei. Missä Oikeesti? Mä menin vaihtaa hevosta, niin mä tuun kohta. Joo. Ai missä me ollaan? Me voidaan mennä Vinen tallille jo valmiiksi. Odottaa. Viljamin perseessä. Ai mitä me siellä Vaat sä tehdään? vielä, Villemi? Odotetaan Daisy. Kuvaan vielä. Ah. Villemi. Kuvaan. Okei. Joo. Jaas, pitsiis. Okei. Paitsi että tää loppuu ihan just. Viljamin perse. Alatko kuvaa uut videosit?
Kyllä. Mä tuun täältä takaa. Ai mitä? Okei, mä Tulin. lähden karkuun. Tulin takaa. Näin parhaaksi lähteä pakoon. Ei kun nyt... Pyytäkää gruppiin. No Daisy käy. Missä oot? Alo on Pikes. Se on se kotitarvitsi. Tai oli. Au. Täällä. Mä en tiedä missä. Övinellä. Pyysin sinut Grouppiin. Mä tuun takaa. Kovaa vauhtia. Oi Amontsa. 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 Just se Amontsa. Viljami. No. Mä tuun takaa. Kovaa Et vauhtia. tule. Villemi Pelastakaa ja mut saralta. Sursa. Missä on Villemi ja Sursa? No olemme tullut. Kovaa vauhtia. Kovaa vauhtia. Ja Kovana vauhdilla. Sorsa ahdistaa. Kovaa vauhtia. Kova vauhti. Se tulee Kova. kovaa vauhtiin. Kova. Mä haluaisin tuon Hepamika-valolla. Kiitti. Missä Mäkin on? haluaisin, se on erittäin suloinen. Kiitti. Ei, Kiitos. kukaan ei puhunut sulle, Sara. Turkki. Mulla on kello. Hei mä sain. Mun yksi kaveri sanoi, että se ei voi tulla klubiin, koska sen aktiivisuus vaihtelee liikaa. Mä olin vaan silleen, että okei. Ei. Sano, että tulee, oli aktiivinen tai ei. Tänne vaan. Jes, se korvahyytelö antoi mulle snapin. Mitä? Mikä korvahyytelö? Silloin taisi 100. Ei ku. Ei. Mä en halua tietää kiitos Sara sun korvahyytelöistä. Hyvin. Sillä oli jotain 700 € cashina. Korvahyytelöllä. Niin. Toi vatkausääni kuuluu. Ai mikä? Toi vatkausääni. Se vatkausääni. Voit sä rauhoitella sitä sun kania? En. Ganttipupu. Toi kuulostaa sitten, että oikeasti joku niinku vatkaisi vispilällä. Ei vispilällä, kun Niin. semmoisen käsivispilällä tai muovikippaa silleen. Vispiläpupu. Tuo ääni on kyllä niin eeppinen. On kyllä. Tosi eeppinen. Ihme mutanttikane. Alo on nyt ainoa, joka niinku erottautuu meidän joukosta, kun meillä kaikilla on muilla tämmöiset appaloosa ihmiset. Ei voi hevoset siis. Ihmiset. Mulla ei ole mitään appaloosaa, mulla on kuatteli. Mullakaan ei oo mikään appaloossa juttu. Mulla on tovero. Mulla on peintti. Tai siis oikealta nimeltä. Tämä on Mulla on appaloosa. Mulla on vaaleaa. Te Kosken. ootte ihan tummia. Siis mitä me tehdään? En mä oo tumma, mä oon sininen. Me pyöritään ympyrää. Joo, mitä te olette tehneet tänään, joku vaan ollut pois? Ei mitään. Me ollaan pyöritty ympyrää. Mä oltiin Mä oon ainoa, joka pyörii eri suuntaan. Me oltiin oikeesti Daisin kanssa kahdestaan pannukakku piknikille ja sitten me vehdettiin yksi rase ja sitten Daisy vaan lähti. No Ai, okei. mulla kaatu peli. No hienoa. Se oli mun eeppinen pannukakkukehana ja siis mulla kaatu peli koska kaiken. Se oli tosi Jos eeppinen. tähkää kahdesta. Yksi osallistuja. No, se oli aika- nyt, mutta katsoin Netflixiä. Netflixa, joo ja. Syön Purkista. Oh. Oispa hilloa. Viljamin korvassa. Mitä? Miksi mun korvassa pitäisi olla hilloa? Sitä mä voisin Vatkata. pikkasen tuolla. Okei, Suur- kuten mun on paras lähteä pois täältä. Eikö se ei ollut Viljami, se oli Daisy. Mä lähden hyvästi. Mä sekoitan teidät koko ajan, kun teillä on ne pinkit hiukset. Niin on. Mut me ollaan Mulki oli ne yhdessä vaiheessa, mutta sit mä kasvoin aikuiseksi. Mä kasvoin lapseksi uudelleen. Niin mä Kasvoit lapseksi. Niin, koska mulla oli ensin tiedätkö, ne blondit, mut sit mä vaihdoin näihin pinkkeihin. Mä kasvoin lapseksi, niinku Mä en enää aikuisesta. muista mikä hiukset mulla oli. Mennäänkö piknikille, kun mulla on piknikkori? Hei, Joo. itse asiassa kyllä aikuisillakin voi olla pinkit hiukset. Niin Että on voi. vähän rasistista. On. Mut mä kasvoin silti Mitkä lapseksi. hiukset mulla oli ennen näitä? Ne punaiset. Viljami, mä Ai sain niin ne punaiset. Mulla oli ne siniset tai pinkit.
Auho. Tai liilapinkit. Oh, mä pysyin vahingossa kuin Villemikin. Mäkin pysyn. Ai! Nyt mä enää mene sun lankaa, Villemi. No kun tökkii niin paljon, en mä voi pitää. Tykkäät muhu. Joo. Tykkäät musta. Vitsi. Villemi, sä et kuvaa se pöytäkoneella. No koska mulla ei toimi Skype siinä. Ui! Ai sinne mentiin. No pakko vähän nyt peruuttaa, että kato kun muuten tulee se, että sinun hevosesi pitää olla kauempana, jotta voit istua tähän piknikpaikkaan. Tää hömppeli. Niinpä. No niin, levitämme nyt piknikin. Tulkaa kaikki katsomaan. Tämä on cool tapahtuma. Nyt lähtee. Oho, ottakaa, nyt lähtee. Noin. Mä oon lautasella. Mä istuin ennen Villemiä. Tarjoamme Villemien ruuaksi. Mä haluan olla koriruokaa. Koriruokaa. Ei kun nakkikori. Alo on ainoa, joka meni tuohon tolle kunnollisesti. Sit minä edeisellä tässä tälle ruokana. Sara jäi pyöriin tonne. Joo, se nyt on vähän semmonen pyörä muutenkin. Arvastaa, mitä mä tuhoon meidän piknikin. Oh my god. Niin, sieltä se tulee. Osoitelkaa Saraa. Ha, Etsa. Mitähän sä teet? Okei, moi. Hyvää päivää. Mä oon nyt tää nakkikori. Daisin piti olla nakkikori. No mä olin Se lähti siitä. Olit Se- no. Sä olet no. No nyt sä... No jaha. No tää on nyt Mitä kaunis. Tää kuva kun pyllistää mulle. Leave picnic. Tää on kaunis. Nakkikset. Lea ve piknikö. Moi Viivi. Moi Alo. Moi. Mun ääni kaikuu. Niin kaikuu. Kellä se kaikuu? Minulla. Ei mulla. Ei mulla. Minulla. Moi. Mä sabotoin meidän Mitä piknikin. Älä liiku. Oi. Oi, ootteko te naimisissa? Joo. No, Mä tuun sabotoimaan sun. me ollaan periaatteessa perjantaina. Kiva. Kattokaa meidän hiuksia. Hei muuten moneltaks se on, koska mun mummu ja vaari tulee. No voi Meille. kakkeli. Okei, hyvä. Toi on hyvä aika. Ja taaksepäin kävely on kyllä aika hieno. Hei, meillä ei ole edes vielä sitä juhlapaikkaa. No! Mä sanon, että ei saa tulla pois. Pois! Kaikki kuulee sut. Pois! Moi, kuka ikinä oletkaan. Pois! Et saa, pois! Mä tykkään niin paljon tästä taaksepäin kävelystä. Mä rikon tän lautasen. Mitä Moikka. tykkään paljon tästä taaksepäin kävelystä? Mä haluan palvoa kylttiä, sit kun se kyltti tulee tähän. Ihan Hei, oikeesti! mäkin haluun olla. Mäkin haluun palvoa. Mäkin haluun. Mä laitan hetkeksi pausille ja sanon iskelle se juttu. Tulen etsimään teidät sitten. Alo, missä sä oot? Mun pitää ottaa mun Mikä eläinen mä Ei kun, oon? oho. Sä tulla Alo löytyi. Ai siis mitähän? Ei mitään. Alo on naamaan suoraan mun näyttöön. pussukkaani. Siis ootteko te Hollovis? Joo. Voidaan antaa vinkki. Reunassa. Okei. Saadaan Tai mun siis- eläimen, mä otan mun pussukkaa. Minkä eläimen? Niin. Noniin, näytä ne. Kisu. Tää kissa. Ja tää kissa. Kisu, se on ruma. Koira. Koiru. Niin. Tää kissa. Kissa, joka on ruma. Tää possu. Possu! Mulla on vielä yksi. Mulla on ohjelma. Oho. Ota possu. Nyt on possu. Possu. Sara kuulostaa jotain 3-vuotiaalta. Minkä te katositte asiaa? Minä lakataan possuja. Possut aamulla kaitaa. Sara pakastaa possuja. On niin. Ei possuja saa pakastaa, niitä saa vaan syödä. Mä tykkään possuista ainoastaan pizzan päällä. Ha! Ei se ole pizzan päälle. Ai et kinkku ei sovi pizzaan. Niin.
Ei sovi. Mun mielestä kinkku sopii pizzaan. Mies syö vaan ei kuulu musiikki. No kerro mun intromusiikki. Oota. meidän. Niin, sun, meidän. ei kun teidän. Vauhti Villemi. Oota hetki. Joo, okei. Minä googletan. Ihanat noi taustaäänet tuolla jonkun kotona. Semmonen laulu kuin Tonnikala. Villemi, kuvaat sä? Joo. Siinä lauletaan se, mä osaan sen jutun, joka niinku toistuu aina, se pääjuttu. Okei. Mä osaa sitä sanaa. Tiedättekö se? Voit sä nyt soittaa mun Tonnikala laulun? Mä voin laittaa sen. Jaa se vaikka Kuuluuko tonne täältä- ryhmään. Kuuluuko Eikö mä täältä laitan kauheasti tästä päälle? taustaääniä? Ei kuulu alo. Ei kauheasti. Hyvä. Ihan hirveesti vaan. Tiedättekö muuten, että tässä on se yksi hauska juttu, että me ollaan Groupissa. Niin. Tiedän, se oli tarkoitus tässä. Moi. Ei pakoon! Tää on vähän lame. Kuulostaa Oi mun ihanalta. korvat. Hei. Oota, mä voin laittaa sen silleen, että siinä tulee se. Apua, kuka seumaa mua? Ai korvat kuolee, lopeta. Sarat sopit. Ei se oo Illemi, mä luulin, että se oli Malaa. Missä te ootte? Illemi mahtaa mua. Missä te ootte? Aha. Mä hukkasin teidät. Ei! Mä oon tässä. Mäkin oon täällä. Ai Sara seuraa mua. Miksi et sä kirjoita sitä? Kiinni jäit jahdissa. Ei me mennä jahtia. Hei, missä te ootte? Mä menen Villemiä pakoon, kun se mahtaa. Missä? Täällä vesimyllyllä. No voi, mikä? Vesimylly Me Holma. voidaan hevoseen, koska tää on niin tyhmä. Seulaako se mua vielä? Täällä menee Toi ihminen. ilmeisesti. Tässä on joku klubilainen. Kuka? Missä? Täällä Hollovissa. En ehtinyt katsoa nimeä. Sori, mutta te ette kyllä ollut Hollovin reunoilla. Oli se Hollovin reuna. Mä juoksin ne reunat läpi. Ja mä oon piilossa Illemiltä. Missä? Mä juoksin koko Hollovin reunat ympäri. Akoon. Oho. Hei, missä te ootte? En mä voi kertoa, Valen kun mä oon metässä. No, auttapa paljon. Valen metsässä. Siis täällä ei Hollovissa, vaan Valen metsässä. No en mä nyt Hollovissa olis. Itse asiassa tää on Filklove. Tuossa lukee Filklove. Ei paha Villemi, sieltä tulee! Mä seisoin koko ajan sun edessä. Et seisonut. No ei. Akoon Villemiä. Mä otan nyt pick-upin. Jes, Villemi jättää mut mauhaan. Tehdään myös. Okei, joo. Oi, mä oon tehtävä. Tään. Mä en tiedä. Villemi, voidaanko ottaa missikat? Voidaan. Ei ota. Ei. En mä jaksa kestä, se on niin läski. Toi Nelli on vähän. Mä en tykkää siitä. Nelli on vähän älyinen, älkää kertoko kellekään, se oli salaisuus. Niin, paitsi että tässä on se juttu vaan, että mä kuvaan. Mä tiedän, sen takia se on salaisuus niille, ketkä kattoo. Paitsi kun Nelli kattoo tätä, niin sit se oli läppä. Niin, juu. Neljä Disco Beach. Joo. Älä nyt kello sen nimeä. Ei, No se kun näkyy, kun mulla on chatti auki. Joo, mut kun ei saa. Okei. Ui, mitä tapahtuu? Mitä ihmettä, se on ihan tyhmä.
Onkohan täällä iso? Tyhmä. Ai mäkö? Ei kun mun äiti. Miksi sä nyt sen luo haluisit mennä? Koska Alo on erittäin kiusattava ihminen. Hei, Alo, Tulos siellä. Alo. No. No. Mä haluaisin vieläkin, mä kysyn ehkä 4. kertaa tänään, mutta missä meillä on ne meidän häät? Linnalla. Siis oot sä pettänyt mua, Sara? Linnalla. Hyi. No missä? Moori mummolla. Mori mummolla. Siellä on kaunista. Eikö se mummo ole vähän vanha-aikainen tyyppi? Thanks mä sen tänne No. kalenteliin. Me ollaankin perinteisiä. Laitaanko mä sen tänne kalenteliin? No ollaanko me mummolla? No en mä tiedä. Sanokaa nyt. Haluatko sä olla mummolla? Olkaa mummolla. Okei. Me ollaan mummolla. Mä Olisiko linnalla? Ei, linna on ihan ruma ja siellä on pimeää. Mikä on tää Saran yllätys täällä? Laitaanko mä nyt Moorin mummolla siis? No se oli se Saran yllätys, oli just tää hää, kun mun piti kertoa yllätyksenä tolle Alolle. Ja sit se meni vähän silleen, että mä vaan sanoin, että meillä on muuten häät. Ai, Moi. no se meni. Salaa. Sähä. No? Voit sä ottaa molkania? Miksi? Koska meidän molkanit on yhdessä. Okei. Miksi sä puhut tolleen vammaisesti? En mä tiedä, koska on molkani. Mulla tulee ihan mieleen joku molokani. Okei, joo, selvä. Molokani. Molkani. Oo, molokani. Molokani. Teillä on tosi Mä hyvää laitetaan läppää. nopeasti kamat. Minä otan minun Morganin. Ota Mitä se tehdään? molokani. Mä Molokani. en tiedä, mitä me tehdään. Me jatka kuvaamisia, kun me tehdään jotakin. Lähtee nyt. Milloin? Nyt. Tässä seuraa romanttinen tapaaminen molokaneilla. Tää oli tosi hieno. Stop. Censored material. Minä poistun paikalta. Hyvästi. Ai. No niin, ja näin poistumme paikalta. Ei kun se on Viljomi. Moi. Moi. Kato tätä. Vain Molokan jutut. Ei kun nyt tää meni kyllä ihan sivuin. Mä en oo varma, Odota. mä en oo varma, että sopiiks tää YouTuben. Oota. Noin. Okei, moi moi. Ihanat taustaäänet. Minä lopetan nyt. Hei hei. Sanokaa kaikki hei hei. Moikka!